vaan kaikille ja tervetuloa mukaan Kuraläpän YouTube-kanavalle. Tässä olisi tää paljon luvattu seuraava video meidän kanavalla, eiks vaan? Eihän siitä nyt pitkä aikaa ole sitä edellisestä. Vähän odoteltiin. Vähän. Niin. Hei, mun nimi on Salla Oksanen. Ja mä oon Bob Jakowski. Ja me ollaan tänään täällä Lehtisaaressa, ollaan oltu ajamassa Tampereella. Lehtivuorossa. Et ois korjannut, niin kukaan ei ois tiennyt, missä me ollaan. Paikallisilta olisi tullut sanomista, mutta Lehtivuorossa ollaan Tampereella ja me ollaan ajettu Polen voima sähköpyörää tällä kertaa. Ja me ei olla siis ajettu, vaan sä oot ajanut. No, mä oon ajanut, kyllä. Minä ja mun pari persoonaa. Kyllä. No kuka teistä tykkäsi eniten siitä? Mitkä ekat fiilikset? Vähän pientä taistelua, mutta joka tapauksessa niin tykkäsin. Ja tykkäsimme. Eli no, ei mennä siihen vielä ihan täysin, että mistä syystä ja minkä takia. Kerrotaan vähän mikä se on. Kyseessä on siis sähköpyörä, jossa on aika jäätävät 190 mm joustoa keulassa ja takana. Ja tää on lisäksi koneistettu runko, eli poikkeaa hyvin pitkälti melkein kaikesta mitä markkinoilla on, hyvin innovatiivinen. Ja mikä tärkeintä, se on Suomessa valmistettu. Eli suomalainen tuote, niin kuin varmaan moni tietääkin. Niin se, että on tehty Suomessa, niin se on aika iso ja erilainen juttu. Joo, niitä ei hirveästi ole. Ei, niinpä. Mutta onko jotain muuta, mikä sulle nyt niin kun, monta kertaa sä oot päässyt ajaa tällä? Mä oon ajanut tällä ehkä vähän toista 100 kilsaa. Okei, eli ihan hyvä määrä tullut ajoa siis, kuitenkin. Joo, ehdottomasti. Jonkin verran päässyt sisään. Ja sen lisäksi, että tämä on suomalainen, että on koneistettu, niin tässä on jotain muutakin sellaista niin kuin omaa erityistä, että Leo Kokkonen, joka on suunnitellut tämän, niin on ehkä vähän kuuluisakin siitä, että tekee asioita vähän niin kuin omaan tyyliinsä. Eikä ehkä niin paljon mieti sitä, että kuinka asioita on tehty, vaan tekee vähän silleen, miten ajattelee, että ne vois niin kuin optimaalisesti toimia. Ja se, miten se näkyy tässä pyörässä kaikista selkeiten, niin on tietenkin se geometria. Eihän se niin kuin Polelle mitään niin kuin uutta ole. Polehan on aina ollut geometrialtaan radikaali, tai ainakin sieltä radikaalimmasta päästä. Ei ehkä enää nykyään. Monet merkit on tullut enää niin kuin lähemmäs. Mutta joka tapauksessa niin Polelle ominaisesti niin pyörät on aika pitkiä. Ne on aika loivia. Eli keulakulma on 63,5 astetta. Satulaputki taas tosi jyrkkä. 80 astetta. Tämä on siis K2. Tästä löytyy K1-K4. Hetkinen, K1 on pieni. K1 on pieni. Joo. On luovuttu täysin siitä kirjan koosta, että on S, M, L, näin poispäin. Ja se on oikeastaan sen perusteella, että kenenkään ei kannatakaan valita pyörää ihan niin kuin sen koon, että vaatekoko on M. Ostanpa M-pyörän, ei se mene ihan niin. Niin koot menee K1, K4, tämä on K2, eli toisiksi pieni, mutta on siitä huolimatta 480 reachiltä. Mä oon itse 181 pitkä ja mä valikoisin itse asiassa tämän koon. Tää oli tosi hyvä koko. 480 reachi, 455 on chainstay ja 80 oli satulaputkin kulma. En muista, mainitsenko äsken? Nyt mainitsin. Mutta joka tapauksessa. Ja ehkä sellainen mulle uusin juttu. Pitkäpyörät on sinänsä ihan tuttuja, mutta se, että tässä on keskiö aivan niin kuin tosi korkealla verrattuna muihin. Eli tässä keskiö käytännössä on ihan täysin akselien tasolla, eli sanotaanko PP-troppi on 0. Eli se on huomattavasti korkeampi keskiö verrattuna moneen muuhun kilpailijaan. Ja se oli ajokokemuksena erikoinen. Ja normaalisti sä ajattelet, että alamäkipyörässä pitää olla tosi matala keskiö, se luo sitä vakautta sille pyörälle. Mutta jos sä katsot noin speksit ja tiedät kuinka pitkästä ja loivasta pyörästä on kyse, sä varmaan heti tajuat, että se on aika vakaa varmaan noiden numeroiden perusteella, ehkä jopa vähän niin kuin riippumatta siitä keskiön korkeudesta. Niin tavallaan se keskiön korkeus ja sen nostaminen, niin mulla tuli sellainen fiilis, että se teki sen, että se pyörä oli helpommin kallistettavissa puolelta toiselle. Ja tässä on myös tosi korkealla stonga. Siinä on 190 mm joustoa, siinä on emäputkessa mittaa 130-140 mm jotain. Siinä on spacereita vielä parikymmentä milliä. Siinä on myös 30 milliä nousua tuossa tangossa. Tango on ihan hirveän korkealla. Mä aluksi istuin siinä, mulla oli sellainen vähän mummapyöräfiilis. Ja ajattelin, että miten mä saan ikinä tässä niin kuin eturenkaalle painetta alamäessä. Mutta sitten kun mä pääsin siihen alamäkeen,
mä huomasin, että mulla onkin itse asiassa tosi itsevarma olo tässä. Ja sen itsevarman olon takia mä uskalsin ajaa aika edestä, mä uskalsin painaa aika paljon stongaa niin kuin mutkassa ja osittain ehkä yhdistettynä siihen pitkään pyörään ja siihen niin kuin balanssiin, kun sun optimitilanne on varmasti, että sä oot mahdollisimman paljon siinä niin kuin sun painopiste on tässä niin kuin renkaiden puolessa välissä, niin siinä oli helpompi pysyä ja siitä huolimatta sulla oli jotenkin rohkeutta ja voimaa antaa sille eturenkaalle painetta ja no, meillä ei ollut nastarenkaita täällä. Ei, niin just meinasin sitä. Niin. Me ollaan täällä Lehtimäessä nyt, jossa on tosi paljon lunta. Sormettelun lehti, Salo. Lehti kuin lehti. Joo, Täällä on lunta. Täällä on, pohja ei ole välttämättä pitävin meren nastarenkaita, niin oliko kuitenkin sellainen olo, että uskalti olla sen niin kuin pyörän päällä, ajaa sitä pyörää? Mulla oli hyvin itsevarma olo. Mä en tiedä välittyykö se noista ajoklipeistä, mutta mua ei jännittänyt yhtään. Joo. Vaikka mä tiesin, että siellä saattaa olla jäätä alla, mutta mulla oli niin kuin turvallinen, helppo olo. Ja tälleen, että mä tiedän, että se jakaa varmaan fiiliksiä ja jakaa mielipiteitä ja se, että sulla on yhdistettynä 190 milliä joustoa, sehän tekee tästä niinku melkoisen monsterin ja se on melkein alamäkipyörän mitoissa. Mut se mikä ehkä se ajatus siinä on ollut polella, niin että siinä on niin paljon joustoa, että se pystyy olla kisapyörä. Sä pystyt ajaa, sähköpyörän luokkahan on olemassa niin kuin endurokisoissa, niin kuin varmaan olette tietoisia. Niin tämä toimii siinä, mutta taas sitten sellaisen rennon ajoasennon ja pitkän jouston ansiosta tämä on myös helppo ihan kenenkä vaan ajaa sillä. Että ne ei niinku mitenkään pois sulle toisiaan. Niin. Se mikä tässä varmaan niinku herättää jonkin verran kummastusta, ehkä jopa hilpeyttäkin tai mitä tahansa. Se riippuu vähän, että kuinka kauan sä oot sitä katsellut. Niin. On tää takahaarukka. Herätti paljon keskustelua, kun se julkaistiin. Haarukka. Niin. Just näin. Mutta eipä sitä kuule enää ihan hirveän paljon, onko siihen totuttu jo? Musta tuntuu, että silmä tottuu. Silmä tottuu ihan mihinkä vaan. Ja silmä on alkanut tottua tähänkin. Totta kai niin kuin se, mikä se proto oli alun perin, niin nämä kaikki viimeistelyt, nämä on parantunut huomattavasti siitä. Ja ne on musta esteettisesti jopa ihan hyvän näköisiä nykyään. Ja tää tavallaan niin kuin linkusta muuttui ihan täysin Staminasta ja Evolinkista, mitkä oli ne aikaisemmat mallit ja mitkä on edelleen myös puolella. Niin muuttui. Ja tämän linkuston nimi on Sensei. Ja mitä mä nyt tästä niin kuin voisin sanoa, me ollaan testattu talvella. Ei täällä niin kuin ehkä ihan täydelliset olosuhteet ole testaamiseen, mutta siitä huolimatta niin mä pystyn heti näkemään sen, että jos mä pistän vaikka täyden avustuksen päälle, mä hyppään pyörän päälle tiellä, lähden polkeen, niin se perähän ei niin sit yhtään, vaan se kaikki voima niin kuin vie eteenpäin. Joo. Eli sinänsä on hyvin polkemistehokas. Et jos niin kuin sitä miettii, että sulla on 190 milliä, että voiko se olla polkemistehokas, niin voi, mutta kyllä se 190 milliä jossain näkyy, niin, ei se ole niin leikkisä sellainen. Just meinasin kysyä, että vaikka se polkee hyvin ilmeisesti, mutta tuntuuko kuitenkin, että se on iso pyörä, kun sillä ajaa? Et voiko se sanoa, että se on silleen niin kuin yhtä kevyen oloinen tai missä se tuntuu se määrä joustomäärä? Siis kyllähän se tuntuu sellaisessa, niin kuin, sellaisessa chippailussa ja sellaisessa kikkailussa ja kaikessa, että kyllä sä huomaat, jos sä teet bunnyhoppeja ja sä hyppäilet, kikkailet, niin että sulla on se sellainen niin kuin pitkä, pehmeä jousto. Eli kyllä sä sen niin kuin huomaat, mutta ei se siinä näy, että se ei menisi eteenpäin se pyörä. Että se on polkemistehokas, mutta niin, mä en tiedä oikein saako se kiinni, mutta, kyllä kyllä siinä niin kuin 190 milliä on edelleen 190 milliä. Siinä on tietynlaista fysiikan laite, että kyllä se niin kuin jossain tuntuu, että kyllä sit katoaa sellainen eläväisyys siitä pyörästä, että jos sä haluut sen, että sä saat tietynlaisen feedbackin siitä maastosta, että mitä siellä alla on, niin se 190 milliä osaa kadottaa sen. Ja jotkut haluaa sitä. Mutta se on pointtikin. Eikö se ole näin? Niin. Siis puoleltakin löytyy vähemmän joustoa olevia malleja ja se on ihan päivänselvä juttu. Tämä voima on varustettu Boschin moottorilla ja tässä on Performance Line CX Gen 4 ja akkuna siinä on 750 wattituntinen akku, joka on siis täysin irrotettavissa, vaihdettavissa. Sä voit ostaa erikseen toisea, kun sä voit vaihtaa sen lennosta. Mutta 750 wattituntihan on tosi iso akku jo ja no sanotaanko, että mitä mä testasin, niin
jos mä vedin ihan niin kuin maksimiavustus päällä koko ajan, eli se antaa noin 85 newtonia, niin vähän reilu 2 tuntia pystyy ajaa silleen. Ja kilsoina vähän riippuu tietenkin mitä ajat, mutta 35-40 kilsaa ehkä jotain sellaista. Sen lisäksi tuosta löytyy 3 muutakin moodia, eli se turbo on se kaikista tehokkain. Sitten löytyy EMTP-moodi, sitten löytyy Touring Plussa muistaakseni, ja sitten löytyy Eco-moodi. Ja tää on nyt sitä versiota Boschissa, joka on tavallaan se Smart System yhteensopiva, eli sulla on se Boschin Flow-appi, minkä saat ladattua kännykkään. Sä pystyt tämän moottorin päivittämään suoraan sen kännykän avulla. Sä pystyt turbomoodia, tai tavallaan sitä kaikista tehokkainta, ja eco-moodia itse säätää, kuinka paljon sä haluat, että se avustaa. EMTP ja se Touring siinä välissä, eli tavallaan 2- ja 3-teho, ne on sellaisia, että se avustuksen määrä säätyy dynaamisesti, täysin sen mukaan paljon sä lyöt painetta polkimelle. Eli se on niin sanotusti vähän sellainen kuin älykäs, että se ei ole niin kuin mikään tietty, vaan se vaihtelee. Että se on, itse asiassa itse koin, että se EMTP oli selkeästi niin kuin miellyttäviä ajaa, että se ei lähde niin kuin, tiedätkö, kun sä pistät kaikista tehokkaimman, niin sehän lähtee niin kuin saman tien ja hirveätä kyytiä, niin toi oli sellainen, että pystyt ajaa pehmeästi, mutta se kumminkin antaa sulle täyden tehon sieltä tarvittaessa. Kuulostaa tosi hyvälle. Jos nyt joku haluaisi tämmöisen hankkeen, niin paljon pitää laittaa paalua tiskiin, eli missä hintaluokassa tämä pyörii? No, ei varmaan kellekään yllätys, että sähköpyöräthän nyt on arvokkaita, mutta ehkä mä vähän jopa yllätyin, että oli aika kilpailukykyinen hinnoittelu. Eli tätä saa ostettuna runkosettinä, joka siis tarkoittaa runko, moottori, iskari, akku. Ja sen hinta on 5990, eli 6 tonnia rapeasti. Ja sitten löytyy kokonainen buildi, joka on 9 tonnia, tai karvaalle 9 tonnia. Ja siinä on Jebiä, Jeb Selecti taisi olla keulana. Sitten löytyy Super Deluxe iskari, Mavikin D-Max kiekot, tällaista. Tämä kyseinen pyörä ei ole se buildi, vaan tämä on aika custom, koska ne on tosi kiven alla ja mä en tiedä kuinka paljon niitä vielä varsinaisesti tässä vaiheessa, kun me tätä nauhoitetaan, niin on saatavilla, mutta tämä me saatiin ja tämä on tavallaan custom buildi, mutta tässä on tosiaan samaa periaatteessa niin kuin keula, runko, iskari, moottori, akku, eli tavallaan kaikista oleellisimmat kuitenkin. Ja tämä runko on hyvinkin tiukan prosessin käynyt läpi. Se on tavallaan kategoria 5 niin kuin runko, eli se tarkoittaa, että se on DH-standardit täyttävä. Se on käynyt kaikki ne FPen testit sun muut. Eli speksien mukaan kestää siis iso ajoa. Varmasti sitä, mitä Suomesta nyt niin kuin löytyy, niin kaikessa varmasti kestää. No niin, siinähän tuli jo aika paljonkin juttuja. Onko sinulla jotain vielä, mitä haluaisit lisätä tästä? No mä luulen, että kaikki tärkeät tuli sanottua. Et ehkä se, mitä niin voin vielä niin korostaa, niin musta tuntuu ja näyttää siltä, että Pole on nyt onnistunut luomaan niin kuin laadukkaan ja hyvin viimeistelytuotteen. Että siellä on hierottu yksityiskohtia ja kaikki näyttäisi tosi hyvältä, toimivalta. Mä tykkäsin tästä pyörästä. Mun mielestä se oli tosi kiva. Ja niin kuin varmaan tänään huomannut, niin mulla on ollut pari viikkoa, että mä en ole ajanut tällä, niin kaikki sujuu yllättävän hyvin siihen nähden, että se ajaminen oli sillä oikein lystikästä. Oikein luontevan näköisesti se sitä kyllä veit. Kyllä, mutta varmaan kaikki tässä tältä erää Polesta. Siinä tuli aimo annos varmaan asiaa. Kiitos kaikille, kun katsoitte videon. Muistakaa pistää kanava seurantaa, pistäkää peukkua, kertokaa kavereille. Mä lupaan, seuraava videoon ei mene näin kauan, eikö niin? Joo, nopeammin tehdään seuraava. Mä oon ihan varma siitä. Hyvä. Mut hei, kiitos kaikille. Moi moi. Moikka.